We must analyze all our clues, Watson. Clues, Watson. Pitääkö vielä... I need something. Hiekkaan tutkittu lasipullotölkki. To analyze the evidence and... Kiitos. To analyze the evidence, add liquid from the test tube. Use all active agents to work out of it characteristics. Kysymysmerkki. No sehän on kiva. Ei kun se sekoitetaan tuohon putkilla, että se tulee. Aha. Pyöritä. Miksi se... Nyt meni ohitte. Se lasipulla hävisi siitä. Lasipulla hävisi siitä. Se pisti sen tonne jotenkin tonne. Rotate, mut... Okei, se on sinistä. Sinistä 1. Ei. Kun sulla on oranssinesta. I haven't finished my analysis. Aha. Ota ne sieltä sinisestä. Eläpä töki minua siinä. Onko se siinä oranssinesta? Sinistä siinä on. Niin, mutta täällä on oranssinesta. Niin onko se oranssinesta? Ensin oranssinesta. Niin, tonne sininen. 1 sininen. 2 vihreätä ja sitten... Ruskea. Kun sulla ei ole näitä, kun nyt sitä oranssia ei ole enempää, niin... Ruskea, ruskea, valkoinen, valkoinen, ruskea. Ruskea, ruskea, valkoinen, valkoinen, valkoinen. Ei varmasti oikeesti tulkita tällä tavalla yhtään mitään. Meinaatko? Vihreä, vihreä, sininen. Saunassa olisi. Ruskea, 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 vihreä, vihreä, vihreä. Poison, and apparently very virulent. Virulent. Sydänkohtauksen aiheutti. Poison. Discreet, efficient, and only detectable via a thorough post-mortem. Have you been able to isolate the active components, Holmes? Not with any certainty. This toxic substance surpasses my own knowledge in the field. It is without doubt the work of an expert chemist. A chemist and a criminal. As you say, please find my monograph on poisoners of the last 30 years. Find my monograph. Saanko kirja? Kun rasvata se penkki, niin natisee ihan sajutat kun liikaa. Mä vaan keksin, että miten se rasvataan. Öljytä. Rasvaamme sen. Tämäkin varmaan ollut se kirja, vai oliko se tuo? Tää on lisää opuksia. General practitioner? That won't be of any use to me. Sä et laittaa se naisten kirjaa pois. Female anatomy. I should put this book somewhere else. Plots, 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 plots. Ei se ottanut kyllä mitään kirjaa sieltä hyllystä.
According to these documents, Hans Schielmann, known as the Rat Niin se Killer, on. was considered the greatest specialist in chemical poison in the world. Is he at liberty? Happily, no. He has been held in the high security wing of London's Westgate prison for many years now. Then he cannot be the one who concocted the poison. Don't dismiss him too quickly, Watson. According to Scotland Yard, the man is exceptionally intelligent. For the greatest criminals, prison is but a mere obstacle. Let's plan a little visit to see Mr. Schielmann tomorrow. Nyt tuli joku kuva. Vähän isompi kuin Ei kun niin se on toi. Let us look at our deduction board, Watson. Deduction, onko tää se? Broken flask has some blood on its top. Eikö se sitten ollut se? Se ei ainakaan antanut uutta. Eikö se ei Kokeilitko sitä alinta? Joo. Kyllä mä sanoisin, että se on se kakkonen. Mä sanoisin kanssa, se ei varmaan sit näitä ei pääse enää vaihtamaan. Eikö ne ole ollut oikein? Kyllä. Just check. Mutta ehkä tossa ei tiedetä sit vaan enempää vaihtoehtoja. Let us look at our... Can we go somewhere else? I cannot leave now. No. Ehkä siellä oli jotain muuta siellä deduction boardissa. Se kerran sana Holmesille, ei kun Watsonille sille. Kummit kun pistää ikkunat, joku ovet kiinni. Katsotaanko tää tyttökirjaa? Ei kyllä näköinen. Tuommoinen kolmio. Joo, ei se on kyllä se on... Sieltä löydettävä se clue. Let us look at our deduction board, Watson. Ei ole vaihtoehtoja. Ei se voi olla mikään verenjuonti-juttu, se on pakko olla tämä. No, tuolta löytyy uusi. So this aggressor finger off with his teeth. Viimeinen. Joo. Mä sanoisin, että se on se eka. Ja sit mä luulen, että toi on se madness. Bishop went mad. Perfect. Well done, Watson. Our board is finished. It confirms that the bishop's murderers work for one person, who, amongst other things, possesses a very sophisticated poison. They therefore act for someone more educated than themselves. You remember Wiggins and his gang, the Baker Street irregulars? Yes, the street urchins, whom you employ upon occasion, and Wiggins is their leader. Yes. Well, I have hired their services again. I have instructed them to find out the address of the bishop's nephew. I think he's here. Hello, Mr. Holmes. Wiggins, my young friend, have you found the information for which the good Vanha Dr. ääni Watson is nuorella going to pojalla. pay you? Yes, Mr. Holmes, it was easy. Very well, I understand. Here are a few pennies. Thanks, Dr. Watson. The man you're looking for lives near Kensington.
Does he live alone? Kensington. Yes, but he rents a room for an old lady. Did she see you? No, Mr. Holmes. No one saw me. Perfect. Watson, give our Ehkä young se voi friend olla another shilling as a sopiva reward for ääniton, his mikä se on. discretion. Here we go again. But of course. I'm falling asleep, Holmes. Aren't you tired? No, I have an exceptional constitution. I can't remember ever having been fatigued by work. Idleness, on the other hand, exhausts me completely. Go to bed, Watson. The night will be short. We leave at dawn. Puupäauto lähti. Wow, this is a real adventure. It's exciting. I like it better than made-up stories. I want to know what happens next. Keep reading. I'm going to. Ääni näyttää, että on kyllä. I want to listen to. My readers must excuse me if I do not describe in full detail here the terrible images which haunted me Kuulemma that nämä night. ääninäyttelijät samoin I kuin had ne. a sense that something extraordinary would take place, but I was scarcely prepared for the reality of it. Animaatiossa muita, niin ne ei välttämättä Good mitään morning, muuta kuin sen dialogin, Holmes. mitä Did niitä you get pitää any puhua. rest? I did not attempt to Se on vähän sleep. vaikea Have you päästä managed to siihen come to any fiilikseen. conclusions? I think that we might follow three trails. We can visit Whitechapel to try to discover the identity of the murderers by making inquiries at Dispensary 4661 and at the Whitechapel Street Cemetery. The poison trail seems more important to me. We should perhaps go to Westgate Prison first to see Hans Schielman. Yes, and let us not forget the bishop's irascible nephew, whose address we now have, thanks to my Baker Street irregulars. I have located each place on our map of London. Holmes, let me remind you that we still have not been officially instructed to investigate this affair. Ah, well, we will just have to hide that small detail. You dirty bugger. On mielenkiintoista. Niin toi merkki, että tuli uutta dialogia. Sitten täällä on tää. Tää on tullut enemmänkin näitä. On, sä oot saanut enemmänkin. No, ne Yksi oli vaan tässä aluksi. saavutukset tulee sinne. Pölysiä, kun ne tulee kimalta. Where to next? No sähän sano, antoi 3 vaihtoehtoa. Westgate Jail. Kensington Gardens. Chapelilla. Sieltä ne haki sen skalpellin sieltä ja siellä on se joku hauta. Whitechapel, let's go. Ja Niin se haki oli se sen kolmas vaihtoehto, Niin, joo. ne haki sen skalpellin sieltä ravintolasta. Sairaalasta. Here we are in the heart of Whitechapel. Keep an eye on your wallet, Holmes. This area is the highest for pickpockets in all of the kingdom. Don't worry about my wallet, Watson. It would be easier to move Big Ben than to steal from me. Or to borrow a shilling from you. Amusing, Watson. Really very amusing. Can we move on to more serious matters? I'm listening. Holmes. No, tilttasko se? No tilttasan se. Voi. No nykyään pelit tämmösiä. En tiedä, onko se brittikansalainen nykyisin, mutta se on tanskalainen. This shop has been looted. Well, that's nice. Kiinnittää huomata ollenkaan. You ain't from round here. You shouldn't stay here. It ain't healthy. Tää ei nyt kyllä ihan... Consider jossain muualla. Se piti käydä siellä sairaalassa. Tää on vähän ympärille kuitenkin. Niin Joo, kyllä. Nyt me ollaan molemmat. Me ollaan sivulla. Minne tässä vielä päädytään? täällä on Bobby. Workers need. Ah, misery is a terrible thing.
tää nyt sinne? On. Eiku on se mikä kivaltelee. Miksi siinä oli sellainen erilainen kuvake siinä? On ne löytyy. Ihan pyllyä. There's nothing left at all. I have to close. Oh, what misery. Helikopteri. On ne tuolta lähellä. Jokahan me ollaan tulossa. Whitechapel Street. We are in one of the main areas in the district. Whitechapel Street. We are in one of the main areas in the district. Joo, ei tästä varmaan se tädille kertoa sitä, se asuu siellä. Jämääs. Kontrolloimaan se vaan käveli siinä. Kenkiä. Sellaisia miehet on, että ilman mitään kontrollia ne menee ja kertoo naisille My asioita. husband can't pay the rent. We've got nowhere to go. Mikä Amerikkaa? Siellä on kaikki asunut. That's in America. The streets are made with cheese. Tää jännä kun täällä on meikäläiset tänne on niinku hienot vaatteet täällä, mutta sitten on tämmösen niinku ihan poor people. Mhm. Berner Street. What should we do next? Burner Street. Burner Street. Edelleen Berner Street. Kun Watson pysyy yhtään kauempana, niin ahdistaa tuossa You're the läheisyydessä. police. Then do something. People are dying of hunger here. Tässä on aika paljon samoja NPC:itä. Tää oli kolmas täti, mikä tuli. Kai se juontajan näköinen, mikä tästä tuli. Mulla suurin osa ihmisistä ei niinku kiertele kolme, vaikka sen sairaalaan lähtee. Nyt ollaan kiinalaisalueella. Burner Street. This sign would appear to be that of an establishment not fit for honest folk. How do you know? What should we do next, Aika Holmes? rasistista. Isoja rottia. Syökää niitä. No oo. Aika pelottomia rotteja, kun ne tästä on. Hi, what are you doing, mate? Here's the public Right. dispensary that we're looking for. Noniin, löytyy Pääseekö tänne pidemmälle vai onks tää niinku... I'm starving. Help me for pity's sake. Nope. Closed. Even here, decidedly the poor people have been abandoned to their fate. Buy my flowers, my lord, for your dear departed. Ei Sherlock ei hirveesti anna sympatiaa kyllä. Sherlock ei oo mitä totta. Buy my flowers, my lord, for your dear departed. Se on vähän autistinen kyllä.
Jos teette joku hauta, mistä tulisi samaa soilia. This cemetery is the very image of Whitechapel. Sinister, frightening, and ill-kept. What a terrible place for one's final rest. At least hunger no longer gnaws at them. Niinpä se on zombia. Se on jotain vasta hautaa. Tai avoinna olevaa hautaa. Tää on jotain kuoppaa. Let us see if the elements analyzed in black and damp earth. Black earth. Aha. What should we do next, Holmes? No menikö Let se us yksin? carry on searching the cemetery. Menikö ne yksin? Mitä se? What should we do Eiku niitä next, pitää Holmes? Let us carry on searching the Se sanoi cemetery. 4 lausetta, joista sä katsoit ensimmäisen. Sen on mitään vaihtoehtoja. This dark, damp earth is the same type as that which was found at the Bishop of Knightsbridge's home. Eli siis meni yksin. Niin. Let us see if the elements analyzed in Baker granite. These stones are of the same granite. Granite. These stones are of What should we do next, Holmes? Let us carry on searching the cemetery. Graniittimatsas. Ja soili matchas. Tässä on vielä paikka, missä on köyttä. Rudat. Tossa oli joku tommonen hämähäkki ilmestyi tonne niinku äsken tonne ylös. Spaceillä tulee tommonen. Se on se Spider Sense. Mut tuolla oli, tossa puussa oli äsken tommonen. Nyt kuuluu bling. Niin Would you mind? Mikä? Tossa yhdessä puuttuu kainaa. Ihana paikka tehdä tommosta. Mut kun sä kävelit tonne päin, kun mä sanoin siitä Spider Specesistä, niin tossa puussa oli silloin semmonen tommonen. Niin se näyttää sen... Se... Hetkinen, toi on eri. This must be the gravedigger's cabin. Well, judging by the Kiva. state of this place, they don't work very often. Tuo oli vielä sininen toi. No oli. Let us see if the elements analyzed in These stones are of the same. These stones are of the same granite. Black paint. Black paint. Black paint. Granite. Kun sulla löytää siitä toisesta sitä black paint. These stones are of the same. These Onko se stones are of black the same paint granite. siellä? The same black paint covers these stones. This black painted stone is identical to the fragments found in the rope which we analyzed at Baker Street and in the footprints of the Bishop of Knightsbridge's murderers. Jaa. Katso nyt sanoo. What should we do next, Holmes? Let us carry on. Se köysi pitäisi näyttää vielä. Pitäis. Where do you use your ropes? Make charter... Hätää sille tehty peli, että kehotetaan juoksemaan. Ja siksi mä äsken juoksin kyllä, mutta... Täällä on vaikka mitä. Kirje. Tuossa muuta köyttä. Closed. Se köytä. Se on tasapuolella. Let us see if the elements This rope is only worn on one side.
This rope is only worn on one side. The rope used to tie up the Bishop of Knightsbridge came from this cemetery. It is only worn on the one side because it is used to lower coffins into graves. Hyvin on Everything päätelty. coincides, Watson. The fragments of granite at the bishop's home came from the tombstones of this cemetery. As well as the rope that was used to restrain the poor man. One of those used to lower the coffins. I can think of only two reasons why anyone should happen to spend a great deal of time in a cemetery. Either he is at rest here, or he works here. At least one of the bishop's murderers is employed here. A shame. If he was at rest here, it would have made our job easier.